vähän vihreääkin näkyy, että se menee vähän niin kuin tuon paikan mukaan, miten sillä pakkanen on vaikuttanut. Tai tässä nyt ilmeisesti pakkasia kyllä ole ollut, mutta parina päivänä on käyty vähän nollan puolella, tai yönä paremminkin. Näin, terveisiä sinne toispuoltiokkeen ja kiitos kuittauksesta ja hyvin tosiaan tulee siitä yhdessä ja paljon puustia. Kuulemisiin. Oikkonen Otto Lauri Urho. Oho, kuutosten pola. Oho, kuutonen, oliko se pola? Joo, tässä on oho, kuus pola. Kerhoasema täältä vähästä kyröstä. Kiitokset pulletinista Heikki. 59 plus 20. Operaattori täällä Alpo, over. Joo, kyllä tosin Alpo äänestä. Mutta kutsu oli pikkasen, piti hetken aikaa, kun ääni oli eri kuin Alpo kutsui, niin piti niin kuin varmistella. Mikä tämä pola on? Pohjanmaan LA-kerho on ottanut tämmöisen koolin. Okei, no niinhän se tietenkin sopiikin aivan oikein. Näin, hienoa. Kiitos kuittauksesta polan kutsulla ja mukavaa viikonloppua sinne kyröön. 73 ja palataan asiaan. On kuusi pola, on toinenkin kuutonen SRAL ja kuorti.